Rakkaat äänestäjät, tervetuloa lyhyesti tänne eduskunnan pieneen parlamenttiin. 16.6. keskiviikkona ilmoitin keskustan valtuustoryhmän kokouksessa, että eroan keskustapuolueesta. Olisin tehnyt sen aikaisemmin, mutta kun ehdokaslistat oli menneet kiinni, niin silloin sitä ei voinut tehdä. Tiedän, että tämä tulee monelle teistä yllätyksenä ja joillekin jopa shokkina. Päätös oli minulle erittäin vaikea, koska olen pitkän linjan keskustalainen. Olen sanonut monessa haastattelussa, että 7 sukupolven keskustalainen, 4 äidin puolelta, 3 isän puolelta. Mutta joskus on tärkeimpiä asioita kuin puolue. Ja nyt se tärkeimpiä asia on tämä maa ja tämän maan pelastaminen. Ja valitettavasti keskustan kenttä on se rakas minulle, rakas kenttä. Ja ne ihmiset, jotka tekevät päivittäin vapaaehtoistyötä, paljon työtä tämän maan eteen, näiden kuntien, kylien, koulujen, teiden, kaikkien eteen. Mutta meidän, tai siis entisen puolueeni, eliitti on kaapannut puolueen. Puolue ei noudata perustuslakia. Ja siitä, että ei noudateta perustuslakia, niin puolueen sisällä jopa palkitaan. Ja minun omatuntoni ei kerta kaikkiaan tätä voinut hyväksyä. Ja silloin kun tämä tapahtui, niin nukuin yöni hyvin huonosti ja mietin sen jälkeen, että miten tässä etenen. Ja vähän niin kuin johdatuksesta sitten viime perjantaina perustimme uuden yhdistyksen, jonka nimi on Valta kuuluu kansalle, josta on tarkoitus tehdä puolue. Ja toivottavasti saman tien myös eduskuntapuolue. Tulen vaikuttamaan Alavuden valtuustossa omalla ryhmälläni, jonka nimi on Valta kuuluu kansalle, VKK-ryhmä. Ja olen teknisessä vaaliliitossa keskustan kanssa. Eli tulen tekemään keskustalaista kuntapolitiikkaa Alavudella, mutta oman ryhmäni kautta. Ja tämä antaa minulle tietysti vapauden toimia ja tuoda myös esiin sellaisia asioita tässä valtakunnan politiikassa, mitä täällä tapahtuu. Suomessa on paljastumassa valtava ison tason korruptio kaiken tämän ympärillä, mitä viimeisen vuoden aikana on esimerkiksi tapahtunut. Tiedotan siitä myöhemmin lisää. Haluan kiittää kaikkia äänestäjiä luottamuksesta. Teen kaikkeni, että olen luottamuksenne arvoinen. Lähden erittäin innolla hoitamaan yhteisiä asioita. Minulle saa soittaa, saa tulla käymään, saa jutella, saa lähettää sähköpostia koska vaan. Ja tulee järjestämään tällaisia tapahtumia, tilaisuuksia sitten, missä käydään näitä asioita läpi. Ja toivon, että mahdollisimman moni teistä pääsee paikalle. Kiitoksia ja hyvää päivänjatkoa.